Niin, että komission jäsen, koska olen sininen, voinko sanoa n-sanan? Olen valmis sanomaan n-sanan, koska olen sininen, ei valkoinen. Niin, luulet vain, että sinä olet sitä mieltä, että voit sanoa n-sanan. Kyllä, luulen, että voin. No, jos aion tuota vitun paikan, joten älä sano n-sana. Hei komissaari, arvaa mitä? Mitä? Neksu, yksi ulkopuolinen. Valmiina n-sanasäde. N-sanan sateen valmistelu. Beep, boop, olet pudonnut ansaan ja aion käyttää n-sanan palkkia ja et voi tehdä sille mitään. Pahin mitä voit tehdä on sanoa n-sana ja tiedät, että et edes tee sitä, Megabolo. Jätät vain yhden valinnan. Aion sanoa n-sanan juuri nyt. Unohdat, että sininen, joten aion tehdä sen. Nykyri, voi, en voi uskoa, että teit sen. Löysit heikkoudeni. Sanoit n-sanan. Olet hirviö. Neksu-säde aktivoi. Neksu.